Suomen perheistä noin viidesosa koostuu yksinhuoltajaperheistä. Näiden perheiden yksinhuoltajavanhemmista suurin osa on äitejä. Yleensä yksinhuoltajavanhemman lisäksi etävanhempi osallistuu lapsen hoitoon ja kasvatukseen, mutta aina näin ei ole. Tätä silmällä pitäen on kehitetty mieskaveritoiminta. Mieskaveritoiminta on vapaaehtoistoimintaa, jossa tavalliset turvalliset miehet toimivat mieskaverina sellaisille yksinhuoltajaäitien lapsille, joilla ei ole isää elämänkuviossa. Mieskaveritoiminta on pienperheyhdistyksen vuonna 1992 aloittamaa toimintaa. Siellä toiminta lähti silleen käyntiin, että nämä äidit siellä pienperheyhdistyksessä kehittelivät kerhotoimintaa lapsille ja ennen kaikkea poikakerhoissa huomasivat, että pojat kiintyivät näihin kerho-ohjaajiin ja sitten äidit havaitsivat, että pojat tarvitsevat niin kuin näitä miehen malleja. Rakennusalalla työskentelevä Kari on yksi mieskaveritoiminnassa mukana oleva mies. Kari toimii mieskaverina 10-vuotiaalle Kassulle. Mä tykkään lapsista. Ne on mulle ollut aina tärkeitä. Omat lapset sitten muutti pois ja eikä ruvennut lapsenlapsia tulemaan. Niin mietin sitten tätä, tai huomasin tästä lehtikirjoituksesta, että hajataan mieskavereita Oulun seudulla. Ja siitä minä lähdin sitten viemään asiaa eteenpäin. Mieskaveri ja lapsi tekevät yhdessä tavallisia asioita. No, ollaan kalastettu ja sitten käyty retkillä ja rullalusteltu tuonne Ideaparkiin ja takas. Sitten ollaan käyty lintuja bongaamassa. Mikäs paikka sen onkaan? Tarkoitatko sitä Liminganlahden? Joo, Liminganlahden. Mieskaverilla ei ole minkäänlaista kasvatusvastuuta, vaan vastuu kasvatuksesta on ainoastaan perheellä itsellään. Voisin niin kuin suositella kaikkia, jotka vähänkään miettii tätä asiaa, niin ottaa selvää, että minkälaista se on ja käydä tutustumassa siihen toimintaan. Ja käydä vaikka se koulutus läpi, että näkisi ja tulisi jonkinlainen kuva, että mihinkä siinä on sitoutumassa. Sitoutumistahan tämä vaatii, että tämä ei ole semmoinen kahden viikon juttu, eikä yhden kesän juttu. Vaan kyllä siinä lähdetään, että se on sitten vuosikausia.